Oikein hyvää päivää kaikille. Se on Mr. Soul 35 täällä tänään. Ja tällä kertaa olisi tämmöistä spesiaalivideoa, nyt tämä 50 tilaaja spesiaalivideo. Ja ekanakin oikein paljon kiitoksia kaikille 50 tilaajalle, kun ajattelee noin 5 kuukautta sitten oli vaan 7 tilaajaa, että mitä ihmettä. Mutta tällä kertaa, no en tiedä mitä tämä kutsunta kokataan tai tehdään, karamellipopcornia, ja aloitellaanpa esittelemällä nämä välineet, mitä tässä käyttää. Eli pirkka rypsiöljy, tämmösiä Rainbowin maitsijyviä, pirkka paahdetut ja suolatut chess-pähkinöitä, taloussokeria, tummaa siirappia ja vielä lopuksi valiovoita. Tossa on välineet ja joo, aloitetaanpas. Noin, ja aluksi iso kattila, ja tuolla kattilassa laitetaan tuo rypsiöljy. Joo, otetaan tuo kansi pois. Sitten tätä näin, rypsiöljyä, 2 ruokalusikallista. Noin. Sitten levy päälle. Sitten vaan otetaan, että tuo rypsiöljy kuumenee tuolla. Ja sitten kun tuo rypsiöljy on kuumentunut, niin sitten lisätään näitä maissyyviä tonne. 1 desi. Tuossa odotellessa vaikka lisätään nää maissyyviä. Noin, siinä on 1 desi näitä. Sitten kokeillaan, aika olla kuumaa. Katsotaan tuosta näkee tuosta kannesta, jos tuohon tulisi jotain höyryä tai jotain. Mutta ei ole tällä hetkellä. Joo, ja nyt se alkaa olla sen verran valmista laittaa nuo maissyöt tuonne. Ja kansi päälle. Noin, ja sitten katsotaan, kun nuo poksahtelee tuu. Noniin. Nonni. Joo, aika tummaksi on mennyt. Katsokaa. Siellä näkyy jo valkoista. Eli popcornia. Noniin. Oho. Siellähän alkaakin poksahtelemaan. Hups, hup, oi. Tällehän tehtiin popcornia ennen aikaa, että maissyyppiä kuumennettiin. Aika rasvaseksi tulee tuo kansitys.
No niin. Siellähän tulee kunnon. Poks, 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 poks. Siellähän tulikin vähän tämmöstä ilmaa tulee. Katsokaa. Tum, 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 tum. Nostetaanko kandi? Ei ehkä. Tää tulee höyry täältä. Alennetaan hieman lämpöä tosta. Noho. No. Piti sitten ravistaa vähän se. Noin. Katsotaanpa niin. Niin ja seuraavaksi otetaan nää pois ja laittaa siirtää isoon kulhoon. No niin, tossa noin ja sitten pokkun. Oi, nyt tuli kevy. Meillä ensin palata vähän nuo pokkun nyt tänne pohjaan. Niin ja sitten tämän jälkeen kun on kadottu ison kulhoon, niin sitten pitää rouhia nää paahdetut ja suolatut kaussipähkinät. Noin, laitetaan näitä. Ja sitten näitä suolapähkinät tulee se yksi desi. Noin. Ja sitten rouhitti jollakin, mietit vaikka jonkun kupiin tämmösen. Mulla on nyt on tällainen tonni ja sitten käytän itse tällaista taktiikkaa, että ruomisen tämmöstä ja peritelee ympäri, että ei leviä nuo pähkinät. Noin. Näin ne. Ne ei rikki kummin. Ja sitten kun on tarpeeksi rouhittu, niin jätetään tuo vähäksi aikaa sivuun ja seuraava vaihe. Seuraava vaihe siis, etit jonkun pienen kattilan ja sitten mittaat tämän sokerin niin tähän kattilan 2 desilitraa mittaa tähän desiä. Noho, 1. Ja 2. Noin. Ja sitten laitat vaan lieden päälle ja sitten sekoitat tätä sokeria kullankeltaisiksi tällaiseksi. Se kuitenkin on semmoista sulannut, että odotetaan hetki aikaa. Lisää sokeria. No ei. No niin, vihdoinkin tää alkoi sulaamaan tämmöseksi. Tämmöseksi. Jännäks. Klimmiks menee. Värikin alkaa pikkuhiljaa muuttua. Nyt se on jo tämmösenä ihmeellisenä. Ei ole vielä hirveän keltaista kuitenkaan, että sekoitellaan vielä hetkinen. No niin, nyt alkaa mennä keltaiseksi, kullankeltaiseksi näkyy tuossa
No. Tää näyttää. Tuoksuukin oikein ihanalta tämä. Sitten kun tää on tarpeeksi tämmöstä kullankeltaista, niin nostetaan pois liedeltä hetkiseksi. Joo. Nyt voitaisiin nostaa hetkiseksi pois. Sitten sillä aikaa, kun se on nostettu pois liedeltä, niin otetaan tästä voista, leikataan 50 grammaa. Ja tässä valion tässä voipaketissa on kätevästi nämä 50 gramman mitat. Tuosta leikkaa jonkun palaa. Ja sitten otetaan tää vaan. Sitten lisätään voi vaan tänne näin. Noin. Ja vielä sitten lisätään, oho, tuo 1,5 desiä siirappia vielä laitetaan. Tää ei oo siis tää, tossa on se kuuma kattila, tuo noin tossa. Tää laittaa nyt. Noin, sitten nuo tonne. Otetaan musta tuosta tuo avuksi. Ai vitsi, tuo liesi on muuten kuuma. Siinähän alussa, kun ne popcornit lämmitettiin, se on sen takia tuo puplitus. Joo, sitten vaan siirretään takaisin sitten tää kuumalle liedelle. Ja sitten sekoitetaan tää, kunnes tää seos on tasaista. Oho. Sillä aikaa kun odotetaan, niin kuulee vähän musiikkia. Oho. Se olikin upsista. No ja tuossa nyt vähän ylikiehu nuo tavarat, mutta ei se mitään. Se on siis valmista, lisät vaan vielä pähkinärouheen tänne sekaan, näin. Pitää tää kaataa äkkiä tonne popcornia. Se pitää tänne äkkiä kaataa, että tää ei jäähmyty, koska sitten muuten niin tuo, näistä ei tuu kunnolla. Oh, tää nyt kerkis mikään jäähtyä. No niin, eiköhän täällä kohta olla sekoitettuna. Joo, ei kerkenä jäänyt, onneksi tää hehe. Joo. No ja sitten kun tää on valmista, niin leivinpaperi. Ja kaadat tähän leivinpaperille nämä. Levitä tälleen tasaisesti. Noin, sitten noin, joo, se, sitten annetaan jäähtyä semmosen reilu puoli tuntia varmaan. Sillä aikaa kun tuo jäähty, niin katsokaa tässä, tää näkyy, että on ihan jäähtynyt tämä seos päätä. Ja sillä aikaa kun ottaa tää sulla, niin tästä näin rapsutetaan ja vähän maistetaan. Helkullista. Maistetaan kohta, kun tuo on jäähtynyt. Ja sillä aikaa, kun odotetaan, niin kuunnellaan tätä ihanaa musiikkia. Sen näin menin, what the f-
Joo, ja nyt se on jäähtynyt ja maistetaanpa. Otetaan tosta vaikka. Oho, ton verran mukaan. Noin. Tässä tämmöisenä klimppinä nyt on tämmöisenä. Tässä näkyy. Otetaan, tuossa näyttäisi olevan enemmän tota. Ohoho. Joo, maista. Eli tämä tahmaista. Hampaita siis. Tämmöistä herkullista itse tekoista tämmöistä popcornia. Arvosana on ihan 5/5 tälle. Ja sitten vielä siitä, että tämä on valio resepti, että hyvä resepti, paljon hyvä.